On rauha ja Suomen Petsamo 1920-1944. Tänään järjestämme siis neljän yhdistyksen yhteistyössä verkkoseminaarin. Järjestävät yhdistykset ovat Suomalaisuuden liitto, Vapaussodan Hämeenmaan perinneyhdistys, Hämeenlinnan historiallinen seura sekä Vapaussodan Perinneliiton opiskelijat ja nuoret. Neljä yhdistystä haluaa tällä seminaarilla muistaa tätä tärkeää juhlapäivää, nimittäin tasan 100 vuotta sitten, tasan kello 18.25, tuli voimaan Tarton rauha, joka sinetöi ja vahvisti Suomen itsenäistymiskehityksen sekä päätti vapaussodan. Minä olen Antti Ahonen, Suomalaisuuden liiton ja Hämeenlinnan historiallisen seuran ja muiden järjestävien yhdistysten hallitustoimija. Meillä on täällä päivän pääpuhujana filosofian tohtori ja kolmen yliopiston dosentti Lasse Laaksonen. Vielä tähän alkuun haluan kiittää kaikkien näiden kansalaisjärjestöjen toimesta aivan erikseen kaikkia niitä yhdistyksiä ja muita toimijoita, jotka ovat olleet mukana Tarton rauhaa tänä vuonna eri tavoin juhlistaneissa ja muistaneissa juhlatilaisuuksissa, seminaareissa ja erilaisissa hankkeissa, joita on ollut hyvin paljon. Niitä ilman koronaa olisi ollut vielä paljon enemmän. Samoin suuri kiitos kaikille tahoille, jotka Tarton rauhan pääneuvottelijan eli J.K. Paasikiven, joka täytti tänä vuonna 150 vuotta muistamisessa, ovat olleet mukana. Tämänkin verkkoseminaarin järjestävistä yhdistyksistä Hämeenlinnan historiallinen seura sekä Suomalaisuuden liitto olivat tänään mukana, kun J.K. Paasikiven muistolaatalle Hämeenlinnan Lyseon koululla laskettiin kaksi kunnioittavaa seppelettä, muistaen tätä suurta valtiomiestä ja Tarton rauhan pääneuvottelijaa. Tämän verkkoseminaarin erityisteemana on Tarton rauha ja Suomen Petsamo, erittäin mielenkiintoinen historian vaihe 1920-1944. Ja meillä on kunnia tänne saada puhujaksi tämän aiheen erityisasiantuntija, Lasse Laaksonen, joka on paitsi kolmen yliopiston dosentti ja Suomen maineikkaimpia sotahistorioitsijoita, eturivin sotahistorioitsijoita. Hän myöskin on erityisesti perehtynyt tähän Petsamon tilanteeseen ja Petsamossa useaan otteeseen uransa aikana toimineeseen merkittävään henkilöhahmoon, eli kenraali Kurt Martti Walleniukseen, jonka elämänvaiheessa tämä Suomen Petsamo useampaankin kertaan vaikutti. Mutta pidemmittä puheitta, meillä on paikalla jo mukavasti yleisöä, tänne voi liittyä kesken seminaarinkin, lisäksi seminaari myös nauhoitetaan, joten päästämme pääpuhujan ääneen. Sitä ennen kuitenkin kohteliaasti muutama tekninen huomio, eli meillä on täällä teknikkona Suomalaisuuden liiton toiminnanjohtaja Juuso Ville Gustafsson. Ei kaikille. Tervehdys Juuso. Ja kysymyksiä voi esittää, mutta pyydämme kysymyksiä tuonne chat-kanavaan. Eli saamme ensin kuulla dosentti Laaksosen esitelmän, jonka jälkeen on sitten mahdollisuus esittää kysymyksiä. Eli pyydämme kirjoittamaan niitä tuonne chat-kanavaan. Ja sitten vielä, mikä tärkeää, niin pyydämme tämän mikrofonin, oman mikrofonin pois päältä nyt tuota esitelmäpuheenvuoron aikana. Lämpimästi tervetuloa tähän isänmaalliseen ja kiinnostavaan verkkoseminaariin Tarton rauha ja Suomen Petsamo 1920-1944. Arvoisa dosentti Lasse Laaksonen, olkaa hyvä. Paljon kiitoksia Antti ja suuret kiitokset tästä kunniasta saada esiintyä teidän tilaisuudessanne ja myös juhlistaa tätä Tarton
rauhan voimaan astumisen päivää, joka luonnollisesti on jäänyt varsinaisen Tarton rauhan neuvotteluiden ja monen muun asian taustalle. Siis Tarton rauhahan astui voimaan 1821-31.12.1920, kun se vahvistettiin Petrogradissa, entisessä Pietarissa. Itsestäni sen verran taustatuksena, että tiedätte, ketä kuuntelette ja mitkä ovat ne taustani tälle esitykselle. Toimin siis dosenttina 3 yliopistossa, Helsingin yliopistosta olen väitellyt filosofian tohtoriksi talvisodan rauhan problematiikasta 1999 ja toimin siellä Suomen ja Skandinavian historian dosenttina. Eli tämä on tavallaan kotipesäni ja olen tutkinut siis paljon muutakin kuin sotahistoriaa. Ennen kaikkea olen kiinnostunut siitä, että miten ihminen reagoi, miten se kriisissä reagoi ja mitkä tilannetekijät vaikuttavat tähän käyttäytymiseen. Maanpuolustuskorkeakoululla olen Suomen sotahistorian dosenttina ja Itä-Suomen yliopistossa Suomen yleisen sotahistorian dosenttina. Eli tässä taustatuskuvassa näkyy, kun lippua vedetään Petsamoon. Tarkoituksena on käydä läpi tässä joitakin uusia näkökulmia. En tule toistamaan Tarton rauhan pykäliä tai byrokraattista puolta, vaan tarjoamaan uusia avauksia tähän mielenkiintoiseen lääniin ja sen historiaan Suomen osana. Kuten mainitsin, niin olen ollut kiinnostunut ihmisistä. Olen halunnut tuoda sotahistoriaan ihmisen ääntä ja Todellisuus ja harhat -väitöskirjassani lähdin liikkeelle talvisodan lopun problematiikasta, mutta siinä vaiheessa minua kiinnostivat henkilösuhteet ja niiden vaikutusjohtamiseen. Ja kyseessä oli tapuaihe, jota käsittelin vähän myöhemmin Eripura ja arvovaltaa -teoksessa, joka palkittiinkin ensimmäisellä Suomen sotahistorian palkinnolla muutama vuosi myöhemmin. Ja näistä henkilökemioiden kautta sitten kiinnostuin myös niin kuin Suomen armeijan alusta 20-30-luvusta ja Seitin talvisota uudesta näkökulmasta, mistä sotakenraalit tulivat -teoksella. Ja tässä törmäsin muun muassa Tarton rauhaan, Petsamoon ja siihen, että kuinka meillä puolustusta järjestettiin ja kuinka siihen henkilösuhteet vaikuttavat. Niin kuin kirjan taustalla näkyy, siellä on useita eri henkilöitä ja tässä esitelmässä tietysti Mannerheim on mukana, myös Kurt-Martti Wallenius, joka on siis tuleva teoksen, ja esimerkiksi Sotakalle, eli K.F. Vilkman Vilkama, joka toimi Suomen sotavoimien päällikkönä aina erottamisensa asti 20-luvun jälkipuolelle. Viimeinen teokseni Viinahermot ja rangaistukset, sotilasylijohdon henkilökohtaiset ongelmat, oli teos, joka 2017 julkaistiin ja se oli ehdolla sekä vuoden tietokirjaksi tieteellisen valtuuskunnan raadin valitsemana ja myös Suomen sen vuoden historia -teokseksi ehdolla. Näissä kaikissa olen käsitellyt ihmistä, ihmissuhteita, sotilasylijohtoa, erinäisiä ongelmia, jotka ovat olleet henkilöiden välillä. Nyt tässä esitelmässäni käsittelen kuitenkin Tarton rauhaa ja Petsamoa 20-30-luvulla ja 40-luvulla sotien aikana niin pitkälti monesta eri ulottuvuudesta, siviilinäkökulmasta, elinkeinonäkökulmasta, ja tuon sitten mukaan jotakin tämmöisiä ajankohtaisia asioita. Espanjan tautihan riahui siellä pohjoisessa Ivalossa pahiten
Suomen Espanjan tautiepidemian aikana. Eli siellä Kurt Martti Wallenius oli vaikuttamassa, ja itse asiassa, jos verrataan näitä nykykoronalukuihin, niin siellä kuolleisuus oli joka kymmenes väestöstä, eli aikamoisia lukemia verrattuna tähän nykypäivään. Wallenjuksen kohdalla tulen tulevassa teoksessani läpikäymään myös hänestä uusia näkökulmia, ei pelkästään jääkärinä ja sotilaana, vaan myös kirjailijana, saamettitakkisena filosofina, maisterina ennen jääkäriksi lähtöön, ja myös sitten kirjailijana, käynyt läpi hänen persoonansa yleistaitoisesti tietokirjana, mutta taustalla on sitten poikkitieteellinen tutkimus, missä on käyttäytymistieteitä ja mentaalihistoriaa ja sotahistoriaa ja henkilöhistoriaa. Eli Tarton rauha, joka tällä päivämäärällä astui voimaan 100 vuotta sitten, sen taustalla oli aika monimuotoinen sekava kehitys. Ja tässä haluankin nyt muistuttaa siitä, mikä oli ajan kuva Suomessa vuodesta 17 vuoteen 1920. Se aikaväli, kun Suomi itsenäistyi ja Tarton rauha solmittiin. Eli meillähän oli käyty verinen vapaussota, sisällissota. Sen jälkeen tilanne oli ollut hyvin sekava. Suomi oli vaihtanut suuntaa aika nopeasti. Oltiin oltu vuoden 18 aina ensimmäisen maailmansodan päättymiseen asti Saksan vaikutuspiirin alaisena. Sen jälkeen lähdettiin luomaan yhteyksiä länsivaltoihin. Mannerheim palasi valtionhoitajaksi, ja huomioitava siis on se, että Suomi tunnustettiin itsenäisenä valtioina länsivaltojen toimesta itse asiassa aika myöhään, vasta vuonna 19. Haluttiin seurata Suomen tilannetta, että meillä tulee tasavaltalainen demokratia ja parlamentarismi toimii. Ei suomalaisiin suoranaisesti luotettu. Ja jos ajatellaan sitten suhdetta itään, niin Venäjällähän käytiin sisällissotaa. Ja tämä tilanne oli hyvin niin kuin hankala, koska me oltiin käytännössä sotatilassa Neuvosto-Venäjän kanssa, eikä ollut minkäänlaista kuvaa siitä, mikä tulee tulevaisuus vielä olemaan. Saattoi hyvinkin olla vielä, että valkoiset voittaa, ja jos ajatellaan Suomen raja-alueelta, niin siellä siis Venäjän valkoiset punaiset taistelivat keskenään, ja meillä tietysti sitten vapaussota sisällissodan jälkeen, niin tilanne oli hyvin häilyvä siellä rajalla. Siellä oli punikkijoukkoja, jotka pyrkivät sitten terrorisoimaan laillista Suomea. Rajalla käytiin aikamoisia kahinoita, ja siihen liittyvät nämä niin kutsutut heimosodat. Mutta huomioitavaa on myös se, että siellä oli briteillä paljon vaikutusvaltaa niin kutsutun Murmanin legioonan kautta. Eli Wallenjuskin oli tekemisissä länsivaltojen joukkojen kanssa yhteyksissä ja joutui aika hankalana hetkenä sinne. Hän oli siis jääkärinä tullut Suomeen, ikään kuin vahingossa unohdettu Lappiin, jos tämmöistä sarkastista ilmaisua voidaan käyttää. Nimittäin hän oli osannut hoitaa sotatoimia pohjoisessa, ja katsottiin, että hän oli kyvykäs, pätevä mies. Tietysti nuori jääkäriambitiot oli ollut etelärintamilla ja palveluspaikoissa, mutta Mannerheimin ja päämaan näkökulmasta niin Wallenius oli kelpo hyvä mies pohjoiseen, ja annettiin hänen palvella siellä. Että hänellä oli itse asiassa hyvin paljon vaikutusvaltaa. Voidaan sanoa, että hänellä oli semmoinen lääni vastuulla, joka vastasi ehkä Belgian kokoista aluetta, ja kun puhutaan, että pataljoonissa eletään, niin se oli aika heikolla miehityksellä ja mahdollisuuksilla varustettua
aluetta. Valenius ja Tarton rauha voidaan sitä kehitystä miettiä sitä taustaa vasten, että kun Valenius vastasi käytännössä Lapin joukoista, niin kun meillä oli vapaussota päättynyt, niin sen jälkeen hän jäi pohjoiseen, siellä muodostettiin erinäisiä kokonaisuuksia, oli salarykmentti, oli rajavartiostopataljooni, eli hän oli rajakomendantin asemassa. Ja maailmansodan päättymisen jälkeen seuraavana vuonna niin tilanne pohjoisessa oli hyvin häilyvä, jos ajatellaan niin kuin rajalinjoja, niin itse asiassa ihmiset pohjoisessa, heille tämmöiset meille tutut maantieteelliset rajat oli hyvin niin kuin epämääräisiä. Ne ei niin kuin toiminut. Ja jos ajatellaan aikanaan Ruotsin valtakuntaa ja Venäjän valtakuntaa, niin puhuttiin lähinnä nautintaoikeuksista eri kyliin ja vastaaviin. Maantieteelliset rajat olivat hyvin vieraita. Ja jos ajatellaan alkuperäiskansoja, Koltan saamelaisia, Sompion saamelaisia, niin ei ollut myöskään minkäänlaista järkeä jotain maastoon vedettyä viikkoa noudattaa, vaan pitkälti käytiin kauppaa suuntaan toiseen. Elinkojen elämä rakentui sille, varsinaisia maantieteellisiä rajoja ei ollut. Ja 1260-luvulla kyllä Aleksanteri II oli luvannut Petsamon alueen suomalaisille kompensaatioksi alueesta kannaksella, mutta tämä jäi lopultakin toteutumatta. Ja kun tullaan sitten Valleniuksen aikoihin, rajankäynteihin ja tähän tilanteeseen vähän ennen Petsamon liittämistä ja Tarton rauhaa, niin meillä oltiin siis siellä pohjoissa oli vähän niin kuin kaikkien sota kaikkia vastaan. Ja Valenius pyrki myös olemaan alueella kurinpitäjänä ja hän osasi myös hyvin luovia siellä paikallisten joukossa, koska hän oli hyvin rahvaanomainen mies ja hän tuli hyvin toimeen näiden kovasuisten Sompion saamelaisten kanssa ja näitä niin sanottuilta koltaretkiltä tutumpia on ehkä Mosku, Pyhäselmi, molemmat aika taustoltaan värikkäitä tyyppejä, joten kanssa Valenius istui nuotiolla, hän kuunteli sitten rivoja, räkivien miesten juttuja, oli siinä mukana ja hän sai paljon niin kuin hyvää mainetta pohjoisessa tässä suhteessa, että hän on, koska oli kiinnostunut kulttuurin tutkimuksesta ja luonnosta, niin hän tuli hyvin juttuun näiden, miten nyt sanoisi, luonnon ihmisten kanssa ja osaisi myös käyttää sitten näitä värikkäitä persoonia ja kaukutiedustelijoinaan, eikä hänelle taustat niinkään merkinnyt, vaan se, että nämä henkilöt osasivat liikkua maastossa huomaamattomasti, tiesivät ajan ja paikan tavat ja toimivat sen mukaisesti. Että jos ajatellaan Moskua, joka on tunnetuin ehkä näistä Valleniuksen poromiehistä, jonka kanssa hän ystävystyi, niin hänhän oli taustalta aika värikäs kaveri ja Valenius viehtyi hänestä jo elokuussa 1918, kun Mosku osasi kertoa rajaseudun punaisten liikkeistä ja kertoi myös välien selvittelyistä ja oli sitten muutaman ampunutkin, ei nyt aatteen puolesta, vaan lähinnä sen puolesta, että poroja oli varastettu ja Mosku oli pikkuviinisesterillään, joita oli pitkin Kuolan nieminä maata, näin voidaan sanoa, koska niitä nyt asekauppaa käytiin näillä brittien aseilla ja alkuperäiskansatkin, niin voi sanoa, että vähän jos ennen ammuttiin jouskarilla, niin nyt oli sitten käytössä parempaa aseistusta, eli esimerkiksi näitä Winchester-kiväärejä. Näiden poromiesten kanssa Pyhäselmi, joka oli omanlaisensa tapaus, hän oli vanha väärän viinamyyjä ja asetappelija, oli Pelkosen niemellä
Vallesmanni haastanut käräjille kymmenisen kertaa. Siellä oli syytteitä, oli eläinten huonoa kohtelua ja koiran rääkkäystä ja vaikka mitä, mutta nämähän eivät vallanjusta kiinnostaneet, vaan se, että hän oli sopivan luontoinen kolttaretkille. Eli tässä vaiheessa vallanjus rajamiehenä piti huolen siitä, että kolttia heitä kuritettiin näistä pororosvouksista, ja luonnonmiehenä hän tärsytti se, että siinä tilanteessa kun oltiin, niin yleensä ihmiset sitten otti edes se, minkä sai, eikä poroja tapettiin, ja niistä vietiin kieli ja parhaimmat nahat ja ruuat sitten jätettiin sinne erämaahan, ja tämä oli äärimmäisen ärsyttävä piirre vallanjuksesta, mutta toisaalta jos ajatellaan sitä alkuperäiskansojen näkökulmista, niin jota vallanjus myöhemmin oppii ymmärtämään, niin siellä siis omaisuuskäsite oli aivan toisenlaista kuin täällä. Mutta vallanjus on sitten kansan perinteessä 100 vuoden jälkeenkin tunnetaan näistä rankaisuretkistään, että hän käytti kovia otteita ja niin käyttivät poromiehet, niin käytti joka suunnalla. Petsamon liittäminen, joka Tarton rauhan yhteyteen kuuluu, niin siinä Valleniuksella oli merkittävä rooli sitä kautta, että hän oli mukana rajankäynnissä, jossa oli tämmöinen sekakomissio molemmin puolin. Venäläiset siinä yhdessä vaiheessa ilmoitti, että tehtävä on täysin mahdoton, että olosuhteet on sen kaltaiset. Valleniuks ihan oikeastikin vaikutti niihin rajalinjoihin sitä kautta, että hänellä oli suvussakin topografian alan ammattilaisia ja kartoittivat näitä paikkoja, siihen aikaan, ja sitä kautta vaikutti rajalinjaan, että vastapuolellahan itse asiassa pitkälti niin tämä oli vähän tämmöistä mututuntumaa, eli siellä itse asiassa piirrettiin näitä meidän rajalinjoja muun muassa Murmanskista käsin haastattelemalla kolttia, joille oli sitten annettu nestettä, mukavia juomia, ja sitä kautta oli piirretty rajalinjoja niin, että ne halkasi jonkun laiturin ja kulkivat aivan niin kuin väärässä suunnassa. Tässä sitten lopultakin päästiin lopputulokseen, mutta aika vaikeita aikoinaan olivat tästäkin syystä. Vallenjuksella oli myös roolia tässä näissä muissakin hallintojärjestelyissä, jotka liittyvät Tarton rauhan jälkeisen aikaan. Tässä oli hyvin onnoton tilanne sitä kautta, että Vallenjushan oli Petsamon ikään kuin vallottanut aikaisemmin. Hänellä oli retkikunta sinne ja hän oli pienellä miesmäärällä ihan lopultakin muutaman kymmenen hengen joukolla päässyt sitten Petsamon alueella, ja siellä kun oli tavannut venäläisiä upseereita, jotka olivat ihmetelleet sitten, kun suomalaiset tulevat ja olivat jopa kysyneet Vallenjukselta, joilla tosiaan oli ehkä tämmöinen vajakomppania miehiä, että ette kai te aio Murmanskia vallottaa, johon Vallenjus oli sitten todennut, että tämmöisenä hyvin diplomaattisena miehenä, että niin, että tätä asiaa nyt mietitään, mutta on mahdollisesti suunnitteilla ja niin poispäin, että hän osasi kyllä esiintyä sosiaalisesti hyvin ja oli aika taitava, että hänhän oli pommari, jääkäri ja itse asiassa pakoja koulutuksen saanut ja pakojana toiminutkin, ja osasi nämä ikään kuin rajamuodollisuudet tässä suhteessa ja mielikuva vaikuttamisen hyvin hoitaa. Mutta sieltä tultiin sitten nopeasti takaisin, ja Vallenjus sai tästä myös niin kuin tietynlaisen tahran kilpeensä, ja lopultakin niin hänellä oli kova näyttämisen halu, ja hän oli sitten niissä ensimmäisissä joukoissa, jotka sinne Petsamon lääniä liittämään sitten oikeasti tulivat. Thank you.
Siirrytään seuraavaan dian, eli Petsamossahan ei ole, kun puhutaan läänistä, niin siellä ei ole varsinaisessa keskusta ole. Eli tässä nyt on näitä pääpaikkoja, on Alavuostari Petsamossa ja sitten on ortodoksisen kirkon paikallisten edustajan tämmöinen majoitustupa, tämä alempi huone tai rakennus. Ja täällä muun muassa suomalaiset sotilaat aikanaan kuolivat, niin olivat ortodoksipapit kovin innoissaan siitä, että aina käyvät suomalaiset siellä, vaikka olivat luterilaisia, niin palveluksissa. Ja todennäköisyyhän tälle olisi se, että sieltä sai aina lämmintä keittoa ja suomalaiset sotilaat, kun tämä huomasi, että he olivat aina läsnä ja paikalla toimituksissa ja varsinkin siellä keittoa syömässä. No, ajan kuvaan liittyen. Kuvassa näkyy Espanjan taudin kuvasto, eli ylimmäinen kuva on Ivalosta, jossa valmennus siis tuohon aikaan oli lääkintä. Toimi yleensä, hänkin antoi joukoilleen sitten yleensä mikstuuraa, heidät eristettiin kamariin. Ja lopultakin sitten, jos ajatellaan sitä, millä paloitin lääkittiin, niin se oli todellakin niin alkoholi. Alemmassa kuvassa näkyy maskeja. Tämä kuva on kyllä Helsingistä 18, mutta siihenkin aikaan näitä maskeja suosittiin ja eristäytymistä. Tosin taudin aiheuttajista nyt ei ollut hirveästi tietoa. Ja muistutuksena siitä, että kuinka meillä niin kuin rokotteet ja tämä itse asiassa niin hygienian kuin lääkkeidenkin historia näitä suuria kulkutauteja vastaan on aika uutta. Tämä on Yhdysvalloista 44, missä mainostetaan penisiliinejä ja kuinka se vaikuttaa veneerisiin tauteihin jopa 4 tunnissa. Sitten Petsamon kohdalla, kun siirrytään ajasta edemmässä ja tullaan 30-luvun alkuun, niin Petsamo siis oli Suomen ainoa jäämerisatama. Ja se oli äärimmäisen tärkeä paikka, se oli hyvin kansainvälinen paikka. Siellä oli paljon vakoijia, siellä oli paljon niin kuin erinäisiä kauppiaita, kalastajia. Ja Raimo Ragnar Nordström, jääkäritaustainen bisnesmies, joka oli menettänyt vapaussodan aikana kätensä, toimi täällä Petsamossa ja itse asiassa Valleniuskin oli siellä kalajauhotehtaan johtajana. Ja Nordström avasi sinne valtamerikalastuksen ja siellä kalastettiin pohjoisella jäämerellä hyvinkin pitkälle aina Islantiin asti suomalaisten toimesta tässä vaiheessa. Ja se oli aikamoista taistelua, koska siellä oli myös sitten suurvaltojen laivastot. Briteillä oli siellä aluksia ja siellä oli saattueita ja siellä kyllä sitten ihan pahemman voimalla näitä kalaapajia jaettiin. Ja näistä Wallenius hyvin paljon kertoo siitä raasta elämästä ja myös siitä, että kun hän Petsamossa sitten tutustui erinäisiin henkilöihin, muun muassa Japanin edustajiin, joihin sitten myöhemmin tutustui vielä paremmin, koska hän oli sotakirjanvaihtajana Kaukoidän sodissa 30-luvun lopulla. Tässä näkyy kuva Jäämeren tiestä, joka siis kulki Liinahamarista aina Rovaniemelle asti. Se oli yli 500 kilometriä, 5 metriä leveä, aika kuoppainen tie, ja 30-luvulla liikennöitsijät eivät kovinkaan innokkaita ollut siihen, että he antavat välineistöään tänne sitten rikottaviksi. Mutta aikaa myöten tämä yhteys parani ja sitä sitten käytettiin etenkin välirauhan aikana talvisodan ja jatkosodan välissä hyvin paljon hyväksi. Tästä tunturista tulee mieleen muun muassa se, että itse asiassa korvatunturi, joulupukin korvatunturi, niin sehän on aivan siinä Petsamon ja Suomen
Nyky-Suomen alueiden risteyskohdassa eteläsuunnassa. Talvisodan aikana Petsamoa ei juurikaan pystytty puolustamaan. Wallenius oli silloinkin pohjoisessa komentajana ja luovutti vastuunsa myöhemmin sitten ruotsalaisille vapaaehtoisille Svenska Frivilligkårenille. Ja kun tullaan sitten talvisodan jälkeiseen aikaan, niin siis tässä vaiheessahan vasta varsinaisesti nikkeli alkaa näytellä suurta roolia. Ja talvisodan päättymisen jälkeen niin venäläiset luovuttavat Suomelle Petsamon takaisin aivan pientä Kallasta ja Saarennon aluetta siellä pohjoisessa lukuun ottamatta. Ja välirauhan aikana, kun saksalaiset tulivat pohjoiseen, niin tietysti tällä satamalla oli suuri merkitys. Se oli se henkireikä myös ennen saksalaisten tuloa Suomelle, koska se oli ainoa käytännössä se väylä, jolla pystyttiin käymään kauppaa länsivaltojen suuntaan. Ja sotakalustoa tietysti liikkui tältä alueelta paljon, ja jos ajatellaan jatkosotaa, niin saksalaisethan Barbarossa hyökkäystä kun aloittivat, niin täällähän oli Petsamo sitten yksi tärkeä alue siinä suhteessa. Jatkosodan aikana niin suomalaisten ja saksalaisten yhteistoiminta alueella toimi, mutta varsinaisestihan Petsamoa ei koskaan saksalaisille varsinaisesti luovutettu, vaan se oli kyllä suomalaisten käsissä, mutta yhteistyö tietysti niin tarkoitti sitä, että siellä oli paljon saksalaisia joukkoja ja saksalaiset käytännössä sitten vastasivat näistä suuremmista sotatoimista sieltä suunnasta. Eli tässä on tässä aikamääräessä mahdollisimman moniulotteinen katsaus Suomen ja Tarton rauhan ja Petsamon historiaan, ja omalta osaltani kiitän teitä kaikkia kuulijoita siitä, että olette olleet läsnä, ja mielelläni vastaan kysymyksiin, mitkä liittyy tätä aihealuetta koskien. Eli siirrän puheenvuoron moderaattorille. Oikein paljon kiitoksia arvoisalle puhujalle äärimmäisen mielenkiintoista esitelmästä. Ja nyt katsotaan, onko mahdollisesti tullut kysymyksiä. Hetkinen. Minulla ei ainakaan näy kysymyksiä. Me oltiin järjestäjien puolesta myös varauduttu parilla kysymyksellä, mikäli tarvii ikään kuin niin sanotusti avata päätä, mutta Juuso, näetkö, mulla ei näy yhtään kysymyksiä, onko sulla sama näkymä? No niin, eli sieltä tuli heti ensimmäinen kysymys, eli Sebastian Vilja kysyy brittien roolista Petsamossa ennen sotaa, eli hän varmastikin viittaa talvin jatkosotiin, eli sotien välisenä aikana brittien rooliin. Kiitoksia. Niin, tosiaan tämä on aika monitulkintainen kysymys, että onko kyse tästä vaiheesta 1918, jolloin muun muassa semmoinen pikkutapaus, jota käsittelen myös kirjassa, niin voin sieltä nostaa, että Wallenius oli hyvin suuttunut briteille siitä, että he itse asiassa pommittivat hänen harjoittelevia joukkojaan tilanteessa, jossa ei ollut niin kuin brittien kanssa sotatilaa, ja tästä sitten alettiin niin kuin Holsti, joka oli Suomen Britannian lähettiläänä, ei missään niin kuin käytännössä diplomaatin statuksella, mutta ei kuitenkaan ihan näin teknisesti, niin esitti sitä paheksunnan, ja Wallenius oli sitä kovasti vihana, kun britit olivat ilmoittaneet, että heillä ei ole minkäänlaisia lentojoukkoja koko Karjalan suunnassa, mutta tästä sitten Wallenius vaan totesi, että niin, että kun me tämmöinen kääpiökansa on, niin me otetaan sitten vastaan se, mitä sanotaan, että sillä hyvä. Mutta
Siis nyt jos me fokusoidaan tähän välirauhan aikaan 40 ja 41, niin tässä nyt varmasti luulen, että kysyjä hakee vähän sitä tilannetta. Siis meillähän oli saksalaisia joukkoja paljon pohjoisessa silloin ennen jatkosodan alkua, ja britithän eivät tietenkään, heillä oli ollut Petsamossa tämä nikkelikomppania jo 30-luvulla, ja heillä oli omistuksia siellä, josta venäläiset oli suomalaisesti aika sarkastisesti todenneet, että kun suomalaiset puhuvat näistä brittiomistuksista, että ahaa, että onko Suomi, sehän onkin nyt sitten brittien siirtomaa vai? Mutta tämä tilanne oli aika niin kuin tulenherkkä jo ennen jatkosodan syttymistä Petsamon alueella, ja kyllähän käytännössä Petsamo, brittien niin kuin suhde sinne kariutui, ja sitten myöhemmin hän tuli sodan julistuksia ja muuta, ja totta kai se tilanne oli se, että meidän niin kuin länsikauppa ja kaikki siihen viittaavat ennen jatkosodan siis seurauksena ja saksalaisten tulon seurauksena ennen sitä, niin olivat sitten jäissä. Mutta tämä niin kuin britit, Petsamo ja Suomi, niin se merkitys esimerkiksi heti talvisodan jälkeen, niin siinä vaiheessa se oli hyvin suuri, koska meillä, niin kuin aikaisemmin tulin todenneeksi, niin meillä kauppayhteydet olivat aika sinänsä hyvin niin kuin kulkuväylät hyvin niin kuin pienet, ja monesti kun tätä Saksan siltaa nyt on alettu rakentamaan villeimmissä teorioissa jo talvisodan ajalta ja vaikka mistä, niin täytyy kyllä todeta, että huhtikuussa 1940, niin kyllä suomalaiset niin jo kaikki kauppasopimukset ja tämän tyyppiset viittasivat siihen, että me haluttiin nämä länsiyhteydet säilyttää, ja saksalaisten intressi heräsi itselläkin vasta kesällä 40. Tähän tietysti vaikutti se, että Neuvostoliitto niin ahnaisi itseensä Baltian maat kesällä. Kiitoksia oikein paljon vastauksesta. Meillä on seuraava kysymys. Arto kysyy täällä, että mihin perustui se, että Suomi pystyi Tarton rauhanneuvotteluissa vaatimaan Petsamoa Neuvosto-Venäjältä? Oliko niin, että taustalla oli jokin vanha sopimus, jossa Venäjä oli luvannut Suomelle Petsamon korvaukseksi kannaksella olevasta maapalasta? Eli viitataan tähän Siestarjokeen. Ole hyvä, Lassi. Joo. Tämän asian itse asiassa käsittelin tuossa esitelmäni aikana sitä kautta, että meillä tämä Siestarjoki ja se, että se liitettiin Suomen suuriruhtinaskunnasta Venäjään 1860-luvun alussa käydyssä neuvotteluissa, niin siinä yhteydessähän suomalaisille luvattiin Petsa, mutta se jäi toteutumatta. Ja tämä nyt tietysti oli suomalaisilla myös niin kuin ikään kuin siellä neuvottelukorttina, kun Tarton rauhaa neuvoteltiin. Siis tämähän tapahtui, Tarton rauhan neuvottelut alkoivat kesällä 20. Ja se, mikä tietysti Tarton rauhan merkitys tässäkin suhteessa on, sitä ei voi liikaa korostaa, on se, että me saatiin rauhan tila vasta Neuvosto-Venäjälle tässä vaiheessa. Ja myös tässä yhteydessä niin tärkeää on se, että huomioidaan, että se, tavallaan se sekamelska pitkälti päättyy tähän tilanteeseen. Ja se, että itse en oma historian tulkinta, niin ajatellen niin kuin Tarton häpeärauhaa, niin sitä en voi vahvistaa, koska kyllähän suomalaiset sai hyvin myötämielisen rauhan Venäjän heikkouden tilassa. Tietysti tässä ei sovi sitten alkaa vierastaan, kun nykypäivänä on paljon anakronismin kukkasta ja ikään kuin täältä nojatuolista sitten syytetään suomalaisia sitten nationalisteiksi ja kolonialisteiksi ja vaikka miksikä fasisteiksi, että täytyy huomioida se ajankuva. Ei siis vuonna 1920, niin ei silloin ollut mitään
mitään sellaista maailmankuvaa kuin nyt, että ollaan rasisteja ja ollaan sitä ja tätä, vaan meidän täytyy tulkita sitä aikaa tästä perspektiivistä. Esimerkiksi tässä tapauksessa suomalaisilla oli rahkeita vaatia ja se käytettiin hyväksi. Et tässä suhteessa niin ei meidän tarvitse mitään synnintuskoja siitä tuntea ikään kuin jälkijättöisesti, vaan tilanne oli tämä ja myöhemmin se tilanne on toinen. Ja se on näin omissa tutkimuksissa, niin en käytä arvottavia adjektiiveja, niitä voi hakea näistä hyvinkin niin kuin kipupisteitä sisältävissä henkilökemioissa ja muissa. Minä totean syy- ja seuraa suhteet ja sen ajan kuvan ja tässä näen sen perspektiivin, mikä oli ja se asia tässä hoidettiin sillä eväin, mikä silloin oli. Oikein paljon kiitoksia alustajalle. Ja sitten täällä kysymyslistalla tai chatissa on tällainen kommentti, johon arvon dosentti, jos haluat kommentoida, tällainen Artsi-niminen osanottaja kommentoi, että Petsamon Nikke-esiintymät hän haluttiin nimenomaan luovuttaa brittiläis-kanadalaisen yhtiön haltuun. Briti piti tärkeänä jatkosodan aikana, että britit pitivät niistä kiinni turvallisuuspoliittisista näkökulmista. Saksakin havitteli niitä itselleen. Toisaalta saksalaisten kiinnostus Petsamon Nikkeliin alkoi Hentilöiden Saksalainen Suomi-kirjan mukaan jo ennen ensimmäistä maailmansotaa, kun Saksassa hahmoteltiin Saksan ympärille perustettavaa talousaluetta. Haluatko tätä kommentoida? Ole hyvä, Lassi. No sanotaan, että sitten kun mennään tänne 1900-luvun alkupuolella, niin kyllä se ensisijainen kiinnostus on satama, Jäämeren satama. Siellä saadaan sitten väylät rakennettua ja saksalaisten intressiä tässä käyttää, totta kai heillä oli omat intressissä sinne tulla. Mutta tietysti suomalaisten ja Wallenius'n edun mukaista se oli silloin vuonna 18 tässä suhteessa, että kiinnostus näihin alueisiin parani huomattavasti. Et jos ajatellaan nyt Mannerheimin päämajan johtamista ja Venäjän upseereita ja muuta, niin eihän niin kuin pohjoisesta ymmärretty mitään. Ei sitä nyt tiedetty hyvin vähän täällä etelässä ylipäätänsä. Että puhuttiin, että ei siellä voi käydä sotaakaan. Et jos nyt ajatellaan jonkun Venäjän upseerin, ratsuväkiupseerin, Satulan selästä näkemään näkökulmaa, niin sodan käyntihän siis pohjoisessa oli kuin satukirjoissa. Että näitä käsittelen myös kirjassani. Että tässä on selvä kulttuuriero, eikä tässäkään pidä ketään leimata. Siis se oli heidän näkökulmansa ja se todettakoon, että näin oli ja ei sillä voinut Venäjä-upseeri tai Wallenius tai kukaan muukaan mitään. Että silloin elettiin sitä aikaa. Oikein paljon kiitoksia, Lasse. Sellainen kysymys, kun tällä hetkellä tuolla yleisö chatissa ei kysymyksiä näy, niin jos tällaisen voi esittää, tietenkin ymmärrän, että olet historioitsija ja muuta, ja varsinkin tällainen vaihtoehto historia on kovin vaikea taiteenlaji, mutta voiko kysyä ajatustasi siitä, että jos jostakin syystä olisi käynyt niin, että Petsamon alue olisikin jäänyt Suomen haltuun sitten jatkosodan rauhanteossa, niin kuin se talvisodan rauhanteossa jäi, niin minkälainen merkitys tällä mahdollisesti sitten olisi voinut esimerkiksi taloudellisesti turvallisuudelle myöhemmin olla? Haluaisitko tätä kommentoida? No siis talvisodan aikaan me jouduttiin luovuttamaan se pala sieltä, joka on niin kuin venäläisten intressissä. Sitten on monesti ihmetelty, että minkä takia venäläiset ei niitä ottanut, mutta tässä selkeästi niin kuin varauduttiin, haluttiin pitää kaikki ovet avoinna, eikä haluttu länsivaltoja ärsyttää tässä niin kuin vaikeassa tilanteessa, että se kannatti niin kuin jättää. Mutta Suomen elinkeinoelämän kannalta, jos ajatellaan tätä tämmöistä kontrafaktuaalista historiankirjoitusta, niin mikä on niin kuin järkevää, ettei niin kuin anneta lehmien lentää, niin siis totta kai siellä olisi ollut tämä satama-alue Jäämerelle, totta kai se olisi ollut infrastruktuurin kannalta hyvin merkittävä alue ja tietysti luonnonvarojen kannalta myös, mutta tietysti kyllä sillä varmaan olisi ollut merkitystä meidän tähän niin kuin kulttuurikehitykseenkin. Ja nythän näitä
alkuperäiskansoja aikoja nostetaan hyvin paljon esiin, ja niitä minäkin käsittelevä olen jos kirjassani siinä suhteessa, että miten niin kuin suhtautuminen ja ajankuva on niin kuin muuttanut suhtautumista näihin alueisiin. Mutta se olisi ollut monessa suhteessa kyllä hyvin niin kuin elinkeinoelämän kannalta tärkeä. Kiitoksia. Sitten tässä vaiheessa kysyn, että jos yleisöllä on kysymyksiä, niin nyt on vielä hetken aikaa mahdollisuus kysyä ennen kuin seminaari päättyy. Tuolla Juuso laittoi chattiin siitä, että voisimmeko kysyä tässä vaiheessa, arvoisa dosentti, niin voitko hiukan kertoa lisää tästä mielenkiintoista kirjasta, joka on tulossa, eli jos ymmärsin oikein, niin kuuluisasta legendaarista kenraalista Kurt Martin Walleniuksesta on tulossa kirja sinun kirjoittamana. Voitko tästä kertoa hiukan lisää? Joo, mielelläni kyllä voin tämän käyttää loppulauseena, eli siis minulta ilmestyy tulevana vuonna, en nyt ihan muutama tunnin päästä, mutta kuitenkin tulevana vuonna, niin kirja Kurt Martti Walleniuksesta otsakkeella Kynän ja miekan kenraali. Ja tällä tarkoitan nimenomaan sitä, että vaikka Wallenius nyt muistetaan lähinnä Stolperin kyydityksestä ja vaiheista Lapuan liikkeen sihteerinä ja rikkumoistaan Mannerheimin kanssa, josta olen paljon kirjoittanut, niin lähestyi häntä ihmisenä. Hän oli kuitenkin kotoisin kulttuurikodista. Hänen isänsä oli hyvin niin kuin intelligentti. Siellä Salongissa vierailivat Kuopiossa, jossa asui Minna Kant noihin aikoihin, Juhani Aho. Wallenius luki paljon kirjoja pienenä, käänsi niitä jopa alle kouluikäisenä, teki erilaisia kertomuksia ja tarinoita, kertoi kaupungin kakaroille siinä lähipiirissä pienenä ja niin poispäin. Oli tämmöinen tarinankertoja, joka oli kiinnostunut humanistisista tieteistä ja monesta muusta. Ja hän sai hyvän kasvualusta. Hän oli poikkeuksellinen jääkäri, koska niin kuin aikaisemmin viittasin, että hän oli tämmöinen samettitakkinen älykkö, tuli Helsinkiin, kirjaviisas, teki sillä vaikutuksen, oli kiinnostunut pohjoismaisesta kirjallisuudesta, teki väitöskirjaa aiheesta, mutta yhtäkkiä lähti jääkäriksi ja teki täysin niin kuin muutoksen. Hänestä tuli sitten, kuten hänen vaimonsa kuvasi, niin tämmöinen rotevampi kaveri, joka oli sitten koulintunut. Hän osasi liikkua luonnossa ja sitä kautta pärjäsi jääkärinä, oli etappijääkärinä ja värvärinä ja luonnossa liikkujana pärjäsi koko urallaan hyvin. Niin hänestä sitten jalostui myöhemmin. Hän oli tosiaan rajakomendanttina. Hän oli yleisesikunnan päällikkönä, kenraaliksi 15 vuodessa, sen jälkeen kompromettoitui ja joutui sitten paitsioon. Talvisodassa oli tämmöinen niin kuin nousuvaihe, mutta ennen kaikkea olen kiinnostunut siitä, minkälainen hän oli ihmisenä. Ja siihen tulee tämä poikkitieteellinen tapani tutkia häntä, minkälainen hän oli ihminen, persoona, kirjailija, taiteilija, sotilas, miten hän vaikutti, miten hän toimi. Ja hänellä hän oli verkostoja, hän oli kirjeenvaihdossa muissa Valtarin kanssa, monen muun kirjailijan kanssa 50-60-luvulla. Oli hyvin monipuolinen persona, eli haluan tuoda uusia näkökulmia hänestä arvottamatta muutakin kuin pelkästään kenraali Kurt Martti Wallenius. Ei tässä on myös mukana kirjallisuustiedettä, hyvin paljon myös käyttäytymistieteitä, historiaa, ja tästä on sitten kerinnyt tämmöisen teoksen, jossa tulee olemaan noin 500 sivua ja 11 000 lähdeviitettä, eli en ole tieteellisyydestä tinkinyt tässä tippaakaan. Teksti on kyllä jouhevaa ja kirja tulee ulos Dosendon kautta. Oikein kiitoksia, Lasse, ja voin useita kirjojasi lukeneena vakuuttaa, että teksti on ainakin jouhevaa ja mielenkiintoista.
Meillä on vielä yksi yleisökysymys, joka koskee hyvin tärkeää NATO-rauhaan liittyvää kysymystä. Eli tähän pyytäisimme vielä kommentteja, mutta sitä ennen, niin oikeastaan koko yleisölle, niin haluaisin ehdottaa sellaista, että kun ennen kuin kysymme tämän viimeisen kysymyksen Lasselta ja kuulemme hänen vastauksen siihen, niin jos teillä on jotakin uuden vuoden juomaa, vaikkapa kuohuviiniä tai olutta tai vaikka sitten limua tai maitoa, niin ottakaa joku juoma lähelle, niin me voimme seminaarin päätteeksi yhdessä nostaa lasillisen, mutta siellä onkin professori Häikiö jo valmiina, mutta ei nosteta vielä, vaan nostetaan kohta. Professori näytti hienosti mallia siellä. Eli haluaisin vielä pyytää tähän viimeiseen yleisökysymykseen kommenttia arvon dosentilta. Eli Kristian kyseli yleisöstä, että käsiteltiinkö Repoa ja Porajärven kysymystä. Eli tämähän oli äärimmäisen mielenkiintoinen liittyy tähän Tarton rauhanneuvotteluun, toisaalta Repola ja Porajärvi, toisaalta Petsamo. Ole hyvä, Lasse, jos tätä haluaisit kommentoida. Niin, siis tässähän tämä on hyvin niin kuin kovasti arvonväritteinen aihe, eli Akateeminen Karjala seura sitten, kun pari vuotta myöhemmin perustettiin, niin Bobby Siven, joka siis nimismies teki itsemurhan, niin hänen luotinsa, jos nyt näin voi sanoa, niin on siinä mukana myös lipussa. Siis tässähän on paljon tunnekysymyksiä, mutta se, että tässä oli, niin kuin oli kyseessä Repola ja Porajärvi, oli kyseessä Petsamo. Jos katsotaan näin taas niin kuin valtiovallan näkökulmasta, niin totta kai se Petsamo on joka tavalla niin kuin strategisesti elinkeinoelämän kannalta tai oikeastaan minkään tahansa tämmöisen suuremman kysymyksen kannalta niin paljon arvokkaampi Suomen valtiolla, ja tämä Petsamo otettiin. Ja toisin sanoen hylättiin sitten nämä Itä-Karjan alueet. Aivan. Siellä on oltu vaikeissa paikoissa, ja no ehkä vielä, jos sen verran vielä lyhyesti voi pitkittää, että kun Tarton rauhanneuvotteluissahan oli monia vaiheita, siellähän Neuvosto-Venäjähän kävi näiden neuvotteluiden aikana, oli tätä sisällissotaa, oli Puolan sotaa ja muuta, niin olisitko halunnut vielä lyhyesti siihen kommentoida, miten koet, aiemmin jo viittasit, et jaa tätä häpeän rauhan näkemystä, mutta miten kommentoisit tämän Tartorauhan kokonaismerkitystä, neuvottelujen kokonaismerkitystä Suomen itsenäistymisen kannalta. Olkoon se vaikka loppupuheenvuoro samalla. Niin, no siis mehän oltiin kuitenkin tässä 1917-1920 välillä, niin tietysti meillä oli vapaussota, sisällissota, joka vaikutti vahvasti, ja Espanjan tautikin vaikutti. Ja monet muut kysymykset. Meillä oli niin kuin elinkeinoelämät, kaikki muut oli aivan niin kuin vaiheessa hyvin sekava tilanne. Siis tässä syytä on huomauttaa se, että meillähän niin kuin armeijakin vakinaistettiin vasta niin kuin 10 vuotta myöhemmin. Ei meillä ollut mitään vakinaista armeijaa. Että näin niin kuin tiukasti tulkittuna, niin ei näillä ollut mitään virkoja, ei Valleniuksilla eikä ylemmilläkään sotaherroilla. He olivat vain ikään kuin tämmöisessä asemassa, että he tekevät tätä hommaa. Jos ei vakinaisteta, niin sitten hän olisi käynyt niin, että olisi mennyt melkein niin ura-alta, mutta me tämmöiseen niin kuin hölmöyteen me ei nyt kuitenkaan lähdetty. Että vaikka nyt taas nykynäkökulmasta sitten meitä voidaan pitää jollain tavalla ikään kuin tässä nyt sitten militaristisena, mutta totean nyt vaan, että vaikka tässä nyt saa helkästi näitä militarismin kaapuja päälle ja vaikka sanoo vaikka mitä, niin se on se tosiasia, että me oltiin niin kuin pistooli ohimolla noin vuodet, koska se idän uhka, siis Neuvostoliitto, Neuvosto-Venäjä pyrki maailmanvallankumoukseen. Ei se ollut mikään tämmöinen niin kuin sisällä käyty sota, käyvät sisällissotaa, mutta aivan varmasti, jos oli ollut vahvemmat eväät, niin huonosti olisi käynyt. Ja tässä suhteessa Tarton rauha, niin se vakiinnuttaa tämän tilanteen kuitenkin. Ja se oli tietysti miltä perspektiivältä katsotaan. Toista oli sitä mieltä, että olisi kuulunut norjalaiset, oli huolissaan, että Ruija lähtee Suomelle ja ruotsalaiset Länsipohja ja Itä-Karjala. Ja niin, kyllähän näitä taivaanrannan maalareita oli, mutta minusta tämä oli hyvin niin kuin järkevä rauha.
ja Suomen kannalta siinä tilanteessa niin neuvottelijat kyllä toimivat kyllä niillä tilanteen ehdoilla, niin saivat aivan ansiokkaan lopputuloksen. Oikein paljon kiitoksia. Tässä vaiheessa haluaisin lopuksi niin ennen lämpimiä kiitossanoja niin kehottaa, että jos sattuu olemaan jotakin juotavaa, vaikka sitten kuohuviiniä, tai itse avasin tässä oikein, vaikka on hyvin nuuka mies, niin avasin aitoa samppaniaa olevan hyvin pienen pullon. Olen kyllä saanut tämän lahjaksi, eli en toki nuukana miehenä itse ole tällaista ostanut, mutta aitoa samppania kuitenkin, minkä on saanut lahjaksi, ja kaadoin sen tänne valmiiksi, kun on uusi vuosi tulossa, ja hyvin merkityksellinen päivä, koska niin kuin dosentti Lasse Laaksonen totesi, niin Tarton rauha tasan 100 vuotta sitten vakiinnutti Suomen itsenäisyyden, ja tällä on hyvin paljon niin kuin merkitystä tänäkin päivänä. Silloin vakiinnutettiin Suomen diplomaattinen asema ja muuta. Eli meillä oli 4 järjestävää tahoa: Suomalaisuuden liitto, Vapaussodan Hämeenmaan perinneyhdistys, Hämeenlinnan historiallinen seura sekä sitten Vapaussodan perinneliiton opiskelijat ja nuoret Vapon ry. Ja kaikkien näiden yhdistysten puolesta niin dosentti Lasse Laaksoselle lämmin kiitos tästä erittäin kiinnostavasta esitelmästä, ja sieltä Suomalaisuuden liiton toiminnanjohtaja Juusoville Gustafssonkin kiitti positiivisella eleellä, ja kaikille osallistuneille kiitoksia kysymyksistä, ja ehdotan lopuksi maljaa uudelle vuodelle ja 100-vuotiaalle Tarton rauhalle. Joo, täällä minäkin liityn mukaan. Arvostamani professori Häikiöllä näytti olevan hienot juomat siellä kanssa, mutta lasin väristä voi päätellä mitä vaan, mutta totean, että vesivarhivoitehista. Oikein hyvää uutta vuotta kaikille ja hyvää Tarton rauhan 100-vuotispäivää. Samoin teille. Hyvää uutta vuotta. Ja kiitokset Antti vielä, siellä näkyy olevan vielä väärin nämä omia kirjoja hyllyssäsi. Että. On joo, kyllä. Joo, okay. Aivan oikein näin. Pidemmittä puheita, niin ainakin omasta puolestani, niin lämmin kiitos kaikille osallistuneille. Haluatko Juuso vielä todeta Suomalaisuuden liiton toimiston puolesta jotain? Kiitoksia kaikille yhdistyksille ja osallistujille ja ennen kaikkea dosentti Lasse Laaksoselle. Mutta ole hyvä Juuso, jos haluat vielä jotain loppuun sanoa. No kyllä Antti, taisit sanoa kyllä kaiken, että voin sanoa vain liiton puolesta, että hyvää uutta vuotta kaikille ja kiitos osallistumisesta. Ensi vuoteen. Kiitos kaikkia myös dosentti Lasse Laaksoselle esitelmästä. Joo, kiitoksia paljon. Kumarus. Kiitos. Kiitos. Kiitos erinomaisesta esitelmästä.